mihinkä mä tulin? Moro kaikille. Meikällä on tässä pikku tehtävä. Pomo pisti jotain keikkaviestiä. Ei ole mikään tuttu pomo, mulla ei ainakaan puhelimessa ketään pomon numeroa. Eikä mulla, mutta nämä teokset täällä on kyllä tutun näköisiä. Hei, tosta löytyy eka. Ihan näppärän näköisiä teoksia, hei. Poista hälytin käytöstä vapauttamalla virusjärjestelmää. Kokeillahan, saatko putselle läpi itse. Vähän tuntuu vaikealta, kun osun noihin reunoihin. Mitä? Muistatteko, kun joskus puhuttiin, että yhteisjulkaisu olisi tulossa pulloposteista ja saataisiin fanarttia näkyviin samaan paikkaan, niin... Taideteos poistettu seinältä. Täältä vielä kaksi teosta pitäisi löytyä, eikä mennä... No niin, tosta noin. No niin. 2/3, poista hälytin. Toivottavasti onnistut ajoissa, että ei vartijat tuu paikalle ja se on sitten GG. Mitä tässä pitää tehdä, niin ilmeisesti tuo alku Loren perusteella löytää kolme pomon antamaa kuvaa. Erikoisnäyttely, no niin. Ja pistää myyntiin täällä. Tonne mustaan pörssiin. Nyt äkkiä. Ennen kuin jää kiinni. Hälytykset lähti päälle. No niin. Äkkiä ulko-ovi. Mikä peli toi on? Tää on yökeikka. Vitun kova peli. Joo, ei! Taisi olla liian monta tolppaa välissä. Vai iskikö sulla? Pääsikö pizza? No, ei pidä lannistua. Kaikessa voi kehittyä. Ei näköjään riittänyt. Hei, ennätysaika 4 minuuttia. Se jäi kiinni. Se jäi kesken viimeisen putren kiinni. No meikä menee täällä nyt tänne päivänäyttelyyn. Eli tosiaan yökeikka, peli, yhteisteos. Ja jossa on päivänäyttely ja ryöstöreissu, jota yritin äsken ja epäonnistuin surkeasti. Meikä mä yritin tässä eteisen aulassa ja voi jo esitellä ehkä päivänvalossa tätä peliä. Eli tässä on tosiaan kaksi eri pelimuotoa, joista ensimmäinen on vaan tämmönen, tai mitään vaan tässä nimenomaan saa rauhassa katsella kaikkea taidetta. Luetaan tuosta, no Pavlo Virota, taidenäyttely, fanarttia katsojilta. Ja sitten on 4 eri osaa, päänäyttely, diginäyttely, erikoisnäyttely ja videonäyttely. Eli siitä tulee vastaus setille, että pääskö videoteokset, niin kyllä. Mutta ne on auki vain päivänäyttelyssä. Käydään katsoa ihan alkuun ennen kuin mennään tsekkaamaan, ketkä tämän pelin on tehnyt. Marraskuussa saatiin siis Silverpostin mailia, että hei, katselin eilen tämän viikon raftistriimiänne ja pullopostin aikana oli pientä puhetta näyttelyn järjestämisestä joko perinteiseen tapaan tai virtuaalisesti. Väsyneet aivot saivat idean, joka ei vielä yöunien jälkeenkään hälvennyt. Joten kuinka tosissaan ne pohditte virtuaalisen näyttelyn mahdollisuutta? Mikäli innostusta tällaisen todella olisi, niin miltä kuulostaisi interaktiivinen virtuaalinäyttely pelin muodossa? Eli meihin otti yhteyttä siis pelin tekemistä opiskeleva tyyppi, joka tunnetaan nimellä Villasulka. Iso shoutoutti siitä, että otit meihin yhteyttä ja oot työstänyt tätä siitä asti. Ja sitten debaustiimiin kuuluu myös Anni Henrikka. Kunnia maininta. Keitä ilman näyttelyä ei olisi? Teoksia lähettäneet taiteilijat ja kaikki rottaa yhteisön jäsenet. Ja sitten lähdetään tsekkaamaan tämä mesta. Täällä on taulut aina vähän vaihtuvilla paikoilla. Siinä on ensimmäinen. Ja päänäyttely, kuvataidetta. Alussa oli kynä, paperi ja lahjakas rottataiteilija. Päänäyttely siivittää vierailijan perinteisen piirrostaiteen parin. Sitten täällä on myös tämmöistä 3D-taidetta. Mutta meikä aina potkii vähän. Teidän teoksia en missään nimessä potkisi. Tässä välissä on erikoisnäyttely. Käsitöitä ja taidetta. Cosplayt ja erilaiset käsityöt. Mikä vain onnistuu rottaa yhteisön jäseniltä? Nää ja koen monipuolista IR-taidetta. Tässä on erittäin hienoja kossikuvia. Muun muassa Tyyny Liina. Peetu lasipurkissa. Erittäin siistejä teoksia. Ja Peetu kirjoittaa just chattiin, että deskissä on linkki peliin, jos haluaa itse kokeilla ja ihastella täällä tätä taidetta. Täällä on muun muassa aika siisti raftilore juttu. Kunnioittakaa minua. Pizza sai kapteenihatun päähän ja sanoi, että sinun täytyy polvistua edessä. Niin meikälään nähän tottelee. Kyllä, ja tänäänhän tässä vähän mitellään. Jos ei nyt kapteenihatusta, niin kuitenkin taas jonkunlaista rosvon hiitomaskista tai... Kyllä. Veljesten välisestä paremmuudesta. Kyllä. Sitten videonäyttely. Liikkuvan kuvan taidetta. Kuva kertoo enemmän kuin 1000 sanaa. Video kertoo kokonaisen romaanin. Oletko valmis hyppäämään rottaedittien maailmaan? Näyttely avoinna vain päivisin. Ja sitten täällä rullaa rottamusan tahtiin uskomattomia videoteoksia. Tässä. Jengi tunnistaa omia, se on kiva. Ja sitten on vielä
Diginäyttely, digitaalista kuvataidetta. Virtuaalipensselit ovat viuhuneet vimmatusti, kun modernin ajan rotta-artistit ovat laittaneet parastaan astu modernin taiteen keskelle. Ja sitten on digitaalista taidetta. Kovaa kamaa. Tämä on ihan tuurilla mennyt tämmöiseen omaan tilansa. Tämä on yksi tuoreimmista teoksista, mikä me on saatu. It's time to go. Was I a good rotta? No. I'm told you were the best. Kiitoksia tästä. Joo, tämä on ajankohtaista taidetta, modernia. Toivottavasti ei hitannut liikaa ihmisiä, mutta tämä tuntuu, kun olisi kohtalo kirjoittanut, että tämä on viimeisessä sopeessa täällä. Mm. Ei voi muuta kuin ihmetellä leuka lattiassa, että miten hieno tämä yhteisteos on. Ja vielä kerran kiitos tekijöille. Ja kiitos vielä kerran kaikille taidetta lähettäneille. Lähetäänkö nyt speedrunaamaan, koska kuten setissä heitettiin, olette enemmän kuin pelkkä pelikanava. Niin me ollaan speedrun maailman ennätys. Hei, meillä on mahdollisuus tehdä oikeasti maailman ennätys tähän, koska tähän peliä ei ole niin moni vielä päässyt pelaamaan. Tää on virallinen maailman ennätys tällä hetkellä. Ja minä oon saanut sen yksin tekemällä ilman koodia. No niin, mä saan nyt vähän niin ottaa palautusjuomaa yhden, täällä. Joo, otahan se palautusjuoma, niin meitsi vetää tässä yhden pohja-ajan vielä tuohon. Nyt nimittäin lähtee kunnon maailman nopein. Ryska on lähtenyt niin kovalla movementilla. Miten meni ohi tuosta? Aijan kannattaa laittaa melkein se aika näkyviin tuohon. Tai en mä tiedä, onko sehän varmaan parempi, että nyt on niin pitkällä tämä, hei. On, mutta vauhtia on silti kovasti. Joo, mutta ei näin mä muuten laitan täällä sillä väli itselleni sen ryöstöajastimen päälle. Sitten etsitään tämmöiset kreikkalaisjumalahahmot, näin. Tää vähän testaa myös tämmöistä paineensietokykyä, josta tää putsle. Mulla ei äsken ja sit vielä. No niin, nyt on hyvä. Tulee alle 1.5 minuuttia taas. Ja siihen aika hyvä RNG. Nyt Ryska tee ennätys. Aika kova. Huh, mikä klutsi. Year of the Clutch. Olet nopeampi kuin Hacienda kultainen Mirado rottien käsissä. Hyvää työtä. Tästä ei ränkki enää parane. No niin, nyt se on kyllä todistettu. Nyt se on todistettu isosti. Että se on 1:14, kun pystyy nöyränä vetämään. Huh. No, meikä jatkaa tästä näillä samoilla lämmöillä ennen kuin kokonaan ranne jäähtyy. Sä kyllä näytit, että tässä voi ihan kovia aikoja saada, vaikka olisi lähetys päällä niin sanotusti. No niin, katsotaan. Nyt pitää olla vähän tarkempi silmäinen kuin viimeksi. Tossa. Aika nopeasti tuli, mutta aika huono RNG. Oi vitsi, nyt on kyllä semmonen RNG, että nyt pitäis pystyä. Okay. Eli haluaisin kuulla siitä, että onko nääkin semmoset, generoituuko nää randomilla tai onko näissä joku tietty määrä. Nyt tarvii apua. Missä se on se erikoisnäyttely? Tos. Ei! Meikä jää kiinni patsaaseen. Nyt on tulossa semmonen aika, että no niin. Ainakin voi itsestäni olla ylpeä, jos vielä selviän tätä ajoissa pois. Joo, meikä pitää peukkoa pystyssä alaspäin. Ovella ollaan, joo. Noin, ja nyt oli kyllä semmonen RNG, ja tosta noin rotta piiloon kuunnellaas. Hyvää työtä. Tästä ei ränkki enää parane. Kahtokahan kaverit, että mikä aika on, ja ootapa nyt. Kertokaa sitten. Minä päivitän nyt. Mitä? Let's go! Ai saakeli. Vittu, tästähän tuli ihan ja tää on tehty striimissä toisin kuin ryskäaika. No niin. Meikä pistää kuule peliin käynti, niin olkaa hiljaa kaikki. Joo, ottakaa sitten, ei jumma. Otetaan ryskä kuviin. Se menee jo täällä näin, huhhuh. Joo, kiitos kaikille. Joo, ei toi ihan, toi, joo, okay, toi nyt RNG-kusi, toi kusi tohon, oota sitten. Kiitän niitä vajaata 70%, jotka luotti siihen, että pizza ainakin saattaisi pärjätä. Joo, ei tää vielä taputeltu. Ei. Noin.
No niin, 4 sekkaa. Joo. Joo, siis tää... Oi, oi. Mä en tiedä, tää tilee nyt. Tää niinku ressuttaa tätä peliä. Mä en paina mitään. Ei täältä pääse. Tää on liian huono RNG. Kun ei pysty... Ei, ei saa pysty, luovuttaa. Joo, ei okay. Pysty voittaa tässä näin. Niin. 16 sekuntia pelin läpäisyn. Hän on ovella ajoissa. Jos nyt RNG suosi, niin on mahdollisuudet mennä pitsasta ohi. Katsotaan, miten käsi tärisee nyt viime suoralla. Sieltä tulee ihan hullua vauhtia, ryskäs vaippaa. Katsotaan, mihin kello pysähtyy. Ei, mitä? Miten se ei lopu? Ei aivan riittänyt. Ei tälläkään kertaa aivan riittänyt. Olet nopeampi kuin Hacienda kultainen Mirado rottien käsissä. Siis sekunnin ero. Sitä käy chatti ykköstä, jos saa vielä yhden yrityksen. Nyt alkoi ykköstä tulee. No niin, kiitos. Vetäis vielä yksi. Otetaan ryskä runaamaan. Joo. Ja on ihan ulko-ovella. Nyt on kyllä semmonen. Katsotaan mikä RNG, että onko nyt ryskällä tuuria. No on! Mutta ei voi olla. Siis... Joo, ei kun jossa... mä katsoin tossa, että ei oo sitä, ei oo mahdollisuutta. Siis se olisi riittänyt ainakin tasoihin. Sulla oli... Ei, se sulla oli meni kato 5 sekkaa, kun mä pääsin pelaamaan siihen. Sulle peli kiitti, moi moro. Vittu, mikä peli. Ei vittu. Kädet on ristissä, eli mitenkä tää sanotaan. Ryskällä taitaa olla siellä joku speedrunin meneillään, kun kaveri on niin hiljaa. Ei vittu, oota sitten. Ei saa. Ryskä, nyt vedät johdon pois sen, että on peli aika päällä. Joo, no siis niin. Just näin. Ryskä, nyt se peli poistaa viikon areesti naukahtaa. No, ei oo peli, ei oo. Saako tulla sun kuviin kahtomaan? Joo, nyt voi tulla kahtoon. Elikkä, nyt on world record! Nyt on world record, yhtään väheksymättä pitää tai katsojen, mutta... Kuten chatissa sanotaan, aika kova aika. True IGL. Vau, ryskä, hieno, puhuu varmaan ajasta. Tuhan siitä, päästä mut sieltä sun päästäkaa pois. Joo. Peilikuva tuu siihen päävalikkoon. Tuu vaan päävalikkoon, kun toi pulloposti nyt... On, nyt. Mitäs tää klitsas? Mikä jäi siihen? Ei. No tallennetaan. Ei hemmeä.